Se on 70-lukulaisten vaarien kanssa tämmöstä. Mä olin tuolla auton takapenkillä vaihtamassa kuivaa paitaa. Ja rupesin pyrkimään sieltä pois. Ovet ei aukenekaan mulle. Kato, vaari oli pistänyt lapsilukon sinne takapenkille päälle. Ja sieltä kun joutuu voimistelemaan sitten etupenkin kautta näillä selällä, niin näinkin voi käydä. Mutta ei mä tänne juttelemaan. Kaksi on